Noita on alfalla. Se on ihan hyvä. Oho, piima. Oho, piima. Jumalauta, mikä lähtee. Tökkäin sopeella telineisiin mun ihan hardeja vastaan. Lape? Juu. Lape, ei, lape jäi. Mulla meni ihan sekasin, kun otti vanat lähden. Otti vanat lähden. Juu, juu, juu. Joku tulee sieltä perseeseen. Täällä tulee aika moni muokin perseeseen. Ei vitun Stevandoski teleporttaa. Tulee tää Stevandoski vittu, tulee ohikara justen vittu. Tulee äksäkin tossa noin. Sehän on kiva, että se on tässä mun kyljessä. Mikähän pitu äijä tänne on nyt otettu oikein vittu. Joku laaki. Joo, en kysyny nettiyhteyttä, onks sä kysyä, et pääsekö liikaa? Painaa puhelimen jaetun. Mara Pekka, mä oon tässä vieressä! Pistä nyt jumalauta vauhtia siihen koneeseen. Vittu täällä on. Vetää, saatana nää mun vitu tororossa molemmat perkele. Ihan mitä sattuu, saatana. Mä sain penaltia tosta. Joutsu, Tötsä oli ihan viaton. Tötsä oli ihan viaton, miksi mun piti tuhota se? Jaa. Sain 5 sekuntia siitä, että mä osuin ensin johonkin muuhun ja sitten Stevandowski ajoi mua perseisiin. Just. Ja massa vetää, mut ei jumalauta toi. Okei. Okay. No täältä tullaan vittu. Näillä softeilla kyllä voi montaa kierrosta. Se tuli kyllä nätisti. Tässä se siipi ja kulottaneet softi. Ei jumala. Älkää please tulko, kun mä taistelen voitosta. Emme kai. Try to survive. Pyhenkiä kai. Ai ai. Totta, mä oon takana. Ei sille voi mitään, tää peli sen kontrolloi. Tää se menee vittu 4 äijää kasven ohi vittu. Nyt on meihemiä tähän ekaan. Yeah. Joo, ehkä se jotain tyhmyys. Mielellään Alfa Romeoihin. Lahte! Muuten niinku saa molemmat TRS-t tuolta. Samalta mittauspaikalta. Joo. Hyppä juu nasty! Kun meni soi siipi. Jumalauta, Kaspe tuli kylpeä. Hyvä hersi.
kapina on hakeesti kiinni. Ooh, toinen! Aika kova.